Okei, hyvää torstai-päivää. Tervetuloa vankilaan, Suomen majapaikkaan. Ja nyt on sellainen tilanne, että mulla on kerrottavana erittäin hyviä uutisia Suomen maajoukkueesta. Riki Hyvärinen on nimittäin tänään Norjaa vastaan pelikunnossa. Se on hieno juttu. Hyvää päivää, Riki. Mikä meininki? Ihan ok. Eilen oli vielä jalka vähän kipeä, mutta saanut hyvin hoitoa ja tänä aamuna lähdettiin niin testaa, että jalka kesti reeniä ja kesti ihan hyvin, että tänään lähdetään pelaamaan. Se on todella iloinen uutinen, loistavaa, Riki. Vielä sen verran palataan tuohon Ruotsi-otteluun, kuumaan sellaiseen. Se oli hieno kamppailu, yli 10 000 ihmistä katsomossa, pelaajalle hieno juttu, mutta palataan siihen yksittäiseen tilanteeseen, jossa se loukkaantui. Mitä sulla on sanottavaa siitä? No siis peli oli fyysinen ja kova ja tietysti se sinne ennen tuota tilannetta oli maaliessa se Östholmin kanssa niin kuin tilanne ja pelasin sen aika kovaa ja vaikka vähän rajankin yli, mutta en mä niin kuin ikinä selän takana vedennyt kaverin sukille mailalle, että se oli vähän raukkamaista mun mielestä. Mutta onko se niin, että tilanne on sen ollattu ja nyt ollaan jo Norja-ottelussa vai vieläkö sä mietit sitä? Ei, nyt Norja on tänään vastassa ja katsotaan, jos kaveri tulee uudestaan vastaan myöhemmin, niin, mutta ei, se on jätetty jo, että mietitään mieluummin maalintekoa. Tänään siihen on hyvä tilaisuus. Mitä sä odotat tältä ottelulta Norjalta tänään? No Norja on vähän yllättänyt. Niillä on hyviä pelaajia ja on kehittynyt maajoukkueena ja pitää olla hereillä. Niin joukkue pitää tasapaino ja pelaa ihan hyvä, täysin hyvä peli. Ritsi, sovitaan niin, että tänään nähdään taas se vanha kunnon Ritsi, mistä jo puhuttiin tuossa turnauksen alkuvaiheessa, eikö niin? Joo, tehdään silleen. Kiitos.